Tai niin kuin, ei tää peli ainakaan ole sellaista playoff-vääntöä vielä ollut. Toki... Sano vaan siinä samalla kun Lauri Stenfors viimeistelee 8-3, niin kerron vaan lauseesi loppuun. Ei tää fyysisellä tasolla vielä ollut sellaista pudotuspelimeininkiä. Ja oikeastaan niin kuin sanotaan näin, että jollainhan pitäisi tätä SSV-pakettiinkin yrittää hieman hämmentää. Se näin kokenut ryhmä nyt tietysti mistään yhdessä.